you gonna have a problem? You got a bone to pick? You've come so far, why now are you pulling on my dick? I'd normally slap your face off, and everyone here can watch. But I'm feeling nice, here's some advice, listen up, bitch! Meillä on Atte Toivola. Ja rumpetissa meillä on Atro Niemeläinen. Ja yksi tosi tärkeä kiitos on vielä jäänyt tekemättä. Mitään teille! Ihan sairaan siistiä, että täällä on melkein täys sali. Ja en tiedäkään, miten paljon ihmisiä siellä on striimissä. Kiitos kaikille. Ihan sairaan makeeta.